sinä oikein teet siellä? Hassua, sinullakin on siivet. Oletko mehiläinen? Äänpä tiedät, kun et tunne minua. Mä oon kärpänen. Mitä sinä sitten syöt? Mitä vaan, mulle kelpaa kaikki. Mm-hmm. Kuule, mä näytän sulle koko talon, mutta ensin täytyy siistiytyä tuo kissa- ja hiirileikin jälkeen. Tietin yhä, mistä syystä tuli tuokseni tänä aamuna. Se saattaa olla pelkkä sattuma. Olen täällä, koska olen ystäväsi. Oletko? Olenko tosiaan sinun ystäväsi? Typerä kysymys. Minä pidän sinusta, voi Hieronymus. Älä ujostele, sano vain suoraan, mitä ajattelet. En tiedä varmasti, mutta sinä se taidat olla. Kuka mukaan, rakas lapsi, totta kai minä olen vahvin. Tuletko? Pidetään mielessä. Pannaan korvatakse. Asia on pihvi. Tule, mennään meille, saat ruokaa. Naiset ensin. Taisit hämmästyä. Haluatko sinäkin nektaria? Voi toki. Olet kovin ystävällinen. Maija varmaan leikkisi noiden kanssa oikein mielellään. Jos et olisi tyttö, olisit unelmieni supermies. Heikottaja väsyttää vallan kamalasti ja silti minä jaksan istua tässä ihailmassa häntä. Minä en kestä tätä. Baby, you're the one. Onpas hyvä. Hyvä makuista. Hyvä ja makea. Vieläkö minun pitää työntää äkkiä nyt? Ihan makeispastillin näköinen, hassua. Voit vaikka koskettaa sitä. Olet oikeassa. Minäkin haluan koskettaa. Mm-hmm. Oi, nyt riittää kutia aivan kamalasti. Se kutia. Ei niin nopeasti, Filippen pysy mukana. Shh, ole hiljaa. Maija on aivan edessämme. Yllätetään hänet. Tule. Kokeillaan vielä kerran, Maija, että nähdään, ovatko ne kaikki todella kunnossa. Joo. Maija on löytänyt uuden ystävän, hän itse kertoi, niin herran tähden, Ville, etkäin sinä ole mustasukkainen reumatismiselle vanhalle tuhatjalkaselle. Sehän on naurettavaa. Mene nyt, hyvä ystävä, etsimään oikein kaunis kukka, jossa on hyvää mettä. Kun on maha täynnä, maailmakin hymyilee. Mesi voisi kyllä maistua hyvältä, mutta eivät ne kukat tule sinua etsimään. Ville! Täällä minä olen, täällä! Mä nyt näen sinut. Älä mene ihmeessä, Maija, perään. Jaksa kuunnella enää uikutustasi. Minä löydän sinut aina, vaikka menisit minne. Mikä noita kahta vaivaa? En käsitä. Älä sure. Tulee päivä, jolloin ymmärrät sen.